On tärkeää, että levypallot saadaan hoidettua puolustus päässä. Kun Suomi pääsee juoksemaan, se on kyllä erittäin vaarallinen. Erityisesti kun Avan Kuijer saa vähän vauhtia tuolta palloa, niin hänen on todella vaikea pysäyttää. Suomelta löytyy myöskin ihan kiitettävästi heittovoimaa kaaren takaa. Niin löytyy myöskin Ukrainalta. Ja se, että kuka Jakubovaa nyt sitten vartioi, se voi hyvin olla, että Avan Kuijer joutuu hänet ottamaan, mutta se avaa sitten tietenkin aikamoisia levypallomahdollisuuksia Tetjane Jurkevicjukselle, joten kyllähän fyysisesti voi olla, että Susi Ladies jää tänään kakkoseksi. Saa nähdä, miten tämä kollektiivilla pystytään sitten paikkaamaan. Avat Kuijer voittaa ylös heitopallo Lindelotta Lehtorannalle. Lehtoran hakee handoffia. Aktiivinen, erinomainen puolustus Olga Dubrovinalta. Läpsäisee pallon irti Suomen sivuraja. Ajaa avaamaan Suomelta Elina Koskimies. Lehtoran handoffilla pallo eteenpäin. Koskimies kääntää aina toiseen laitaan Holopaiselle. Palloskriiniä tarjoamaan Kuijer, niin sanottu Espanjan palloskriini action, mutta Kuijer unohti rullata, vaan poppasi. Se vähän sekoitti tämän hyökkäyksen. 3 sekuntia hyökkäysakaan. Kuijer hypäri ilmaan, ei onnistu. Kova levypallo vääntö ja se voittaa Ukraina. Toiseen suuntaan mennään ja välittömästi pallossa Jakubovaa. Jakubovaa vierelleen, Dubrovina vielä ulos, 3 ilmaan, 3 rauto ja Kuijer hoitaa levypallon. Erinomainen sulku ja avat Kuijer hoitaa, Lehtoranta astuu 3. Se jää eturautaan, Lindelotta Lehtoranta pystyy kyllä todellakin tämän Rancicha 3 suoraan kuljetuksesta ottamaan ihan hänen mieliheittonsa. Dubrovina vierelleen ja maltilla katsoo Jurkevicius, jossa tosiaan. Ja erinomainen peli heikolla puolella ja leijapissa on lopulta Alina Jakubovaa. Siinä tosiaan näyttää, että Kuijer ottaa nyt alussa Jurkevicjuksen ja näin joudutaan sitten kollektiivilla Jakubovaa puolustamaan nyt siinä. Onnistuta palloton skriini, joka kurlataan kohti korjaa ja ilmainen leijappi. Lehtoranta, skriinistä mennään alle. Lehtoranta rullaavalle Kuijerille. Kuijer vielä ulos. Koskimies kohti korirautaa ja tämä on virhe. Hieno haasto Elina Koskimieheltä. Ja Koskimies Suomen avauspisteitä vapaaheittoviivaltaan hakemaan. Nördlingenissä Saksassa pelaava Elina Koskimies naulaa ensimmäisen. Toinen vielä. Näin, molemmat vaparit säkkiin. Suomi tasoittaa pelin 2-2, toiseen suuntaan mennään. Dubrovina kääntää pallon Jurkevicjuksen kautta. Jurkevicjuks katsoo, jos takaoveen saisi pallon ja hyvä syöttö lyhyen rullaukseen. Jurkevic ei ja Avan Kuijer tulee hoitamaan levypallon. Hieno kahden naisen peli, mutta ei onnistumista Ukrainalta. Hyvin siinä kuitenkin tullaan heikolta puoleltakin Suomen osalta. Tämä oli täysin puhdas skriini, voi hellan lettas. Katsotaan tilanne vielä uudestaan. Olga Dubrovina jää siinä Avan Kuijerin kovaan skriiniin, mutta katsotaan Kuijeri. No okei, vedän vähän takaisin. Ehkä otti askeleen eteenpäin. Vähän liian myöhään. Vähän oli sinivalkolasit päässä tuossa tilanteessa. Ehkä pahoittelut tästä. Malashenko leikkaukseen. Ja 3 ilmaan. Ei. Hyvän paikkaan sai kyllä Jurkevicius 3 heittopaikan ja sen jälkeen Suomi menettää pallon valittavasti takakentällä. Jakubova leikkaukseen, Suomen puolustus romahtaa, vastapallo 3, pääsee Ukraina yrittämään, ei onnistu. Sen jälkeen huolimaton menetys takakentällään. Jakubova sivuraja avaa. Dubrovin. Ja tarjoaa Malashenkoa, sen jälkeen Jakubova pallo ulos. Hyökkäys aikaa 5, hyvä syöttökorin alle. Ja erinomainen viimeistely. Olesia Malashenko korin alta. Ja Ukraina 4-2 johtoon Lehtoran. Näin näistä skriiniä tarjoaa Kuijer. Sen jälkeen Koskimies vapautuu. Koskimies laitaan Holopainen. Kuijer skriinailee, mutta hyvin siinä myöskin Jurkevicius tekee skriinaamisen vaikeammaksi. Hyvät kädet jälleen kerran puolustuksessa Ukrainalta. Risto Saalina Jakubovaa. Pallo pystyy. Dubrovina loppuun asti. Suomen menetyksestä Ukraina rankaisee juoksemalla nopean hyökkäykseen. Kaunis pystysyöttö ja lopulta helppo viimeistely.
Holopainen korille. Kyllä vain! Kori hyvä virrekaupan päälle. Annika Holopainen avaa pistetilinsä. Ja perinteistä 3 pisteen suoritusta hakemaan viivaltaan. Kuijer käy kysymässä Pekka Salmiselta tilannetta tai ohjeita. Edelleen niin kuin sanoin, niin Kuijerin skriinaamista vaikeutettiin kyllä todella paljon, erittäin fyysisesti. Siinä koko ajan Kuijeria tuuppailtiin ja siinä Kuijerin täytyy olla vahvempi, koska yksikään skriini ei kyllä ollut lähelläkään, että olisi osunut. Ukraina vaihtaa kentälle Shmatovan. Shmatova vastassa Lehtoranta, Malashenko. Nopea näyttäytyminen Holopaiselta, mutta palaa omaan. Jälleen kerran Holopainen käy pallo vähän pysäyttämässä. Jagupova. Ja liikaa käsille Sandvik nyt tilanteessa puolustaa. Vire viheletään. Suomi vaihtaa ensimmäistä kertaa. Ja kentälle Veera Pirttinen. Kentältä pois Koskimies. Sivustajat. Jagupova. Loistava skriini Jagupovalta. Malashenko ei. Kuijer jälleen kerran levypallossa. Ukraina ei juurikaan hyökkäys levypalloihin tässä kohtaa mene, vaan välittömästi juoksee alas Kuijer avoimilla kentällä. Se oli aika kunnianhimoinen yritys Kuijeria keräilemään rojujaan. Toiseen suuntaan mennään. Jagupovaa parkkeeraa sukan läheisyyteen. Jagupovaa vielä ulos. Vastapallo 3 ilmaan. Jurkevicius, kyllä vain. Ukraina johto 5. Suomen puolustus romahtaa nyt toistuvasti, kun Jagupovaa pääsee lähelle korirautaa ja vapaita heittoja kyllä nyt tullut. Lehtoranta. Hyvin siinä painetta vastaa Lindelotta Lehtorantaa. Tekee tilaa ja kun siinä Shmatova edelleen roikkuu mukana, niin vihelletään. Sivuraja avaamaan Sandvik. Holopainen skriinaamaan Lehtorantaa. Sandvik leikkaa läpi. Ja lopulta pallo. Pelataan Pirttiselle takaisin Lehtorantaa. Nyt kestää aika kauan. Hyökkäysaikaa näin 4. Pirttinen nyt pitää jotain keksiä. Pirttinen menettää. Ukraina pääsee irti. Jurkevicius. Hyvin Kuijer häntä hidastaa. Pallo sisään. Jurkevicius vastaan. Terve, mikä suoritus avaa Kuijerin lärviin. Jurkevicius. Oikea käden hook-heitto. Ei saa Kuijer tätä heittoa torjuttua. Aikamoinen kori. Ukraina johto 7. Lehtoranta. Ja hyvää käsien käyttöä Ukrainalta. Lindelotta Lehtoranen kahden käden syöttö suoraan Jurkevicjukselle. Näin Ukraina juoksee. Jagupovaa. Pitkäksi menee. Pitkä levypallo tarttuu kuitenkin Filevicille. Pallo kulmaan, uusi yritys. Jurkevicius tällä kertaa rautoi, mutta taas Ukraina hyökkäys levypallossa. Pallo kuitenkin Malashenkon kautta yli. Suomelta tuplavaihto. Holopainen. Ainakin vaihtoon sekä myöskin Lindelotta Lehtorantaa nuori Elina Arnisalo kentälle. Ja kentälle myöskin ensimmäistä kertaa Sofia Pelander Arnisalo. Tällä kaudella siis tosiaan HB-märskyssä pelaava Arnisalo. Viime kaudella oli tärkeä palanen tuossa Hongan hopeajoukkueessa. Ukrainaltakin pelaaja vaihtoa. Mirjam Uronile kentälle. Tätä pois Jurkevicius. Suomen pallo etukenttä. Avaus Elenys lähellä puolta väliä ja Suomen kannalta hyökkäys on nyt saatava auki. Arnisalo. Pelander tarjoaa skriiniä. Arnisalo se käyttää. Arnisalo vielä hakee viereltään Sandvikin. Arnisalon heitto ilmaan rautoihin. Kova levypallokamppailun sen voittaa Ukraina. Toiseen suuntaan mennään. Filevic pystyy. Jagupova transissa 3. Ilmaan ja sukkana säkkiin. Ukraina johto 10. Ja Pekka Salminen päättää, että tässä kohtaa kannattaa nyt aikalisa ottaa. Ukraina vie nyt pelin alkua. Vähän arkuus ehkä paistaa Suomen pelissä. 4.52 avaa selvästi jäljellä. Passionate, ambitious, elite. Verbunden, united. Inspiring, competitiva, ambiziosa. Stylish, powerful, diverse. Differente, brava, inspiring.
Hiukan tosiaan arkuus ehkä paistaa nyt Susi Ladiesin otteessa. Konsepti vähän hajoaa, kun Ukraina antaa painetta ja nimenomaan uhkaa kohti korirautaa, niin Suomen puolustus romahtaa enemmän kuin varmasti on tarkoitus. Ja se avaa nyt aivan vapaita kolmen pisteen paikkoja hyville heittäjille. Tämä nyt oli Jakupova, totta kai siinä määrin kova kori, että tuli suoraan kuljetuksesta, mutta kyllä pallo pitää aiemmin pysäyttää. Mutta nimenomaan nämä rankkarin kolmoset suoraan syötöstä, niitä ei voi antaa, se on ihan itsestään selvyys. Ukrainalla myöskin kaksi hyökkäyslevypalloa. Se ei nyt vielä ole katastrofi, mutta tämäkin on asia, missä niin kannattaa kyllä huomiota kiinnittää. Kuijer ei saa syöttöä kiinni, koska se läpsästään irti. Uranille Kuijeria vartioimassa sivuraja Suomelle. Pirttinen sivuraja avaa. Veera Pirttinen katsoo, saatiko Kuijerille sisäpallo. Kuitenkin Arisalolle. Pirttinen leikkaa läpi. Kuijer pyytää pallon. Kuijer saa pallokorin alle, ei pysty viimeistelemään ensimmäisestä. Nousee vielä uudestaan ja löytää Arisalon, Elena Arisalo. Ei! Hyvää levypallon vääntöä kuitenkin Pelanderilta. Elena Arisalo nyt saa erinomaisen kolmen pisteen paikan. Se oli loistava hyökkäys Suomelta. Ja nimenomaan Ava Kuijeri täytyy nyt olla ilkeä, fyysinen ja aktiivinen. Siellä kolmen ukrainalaisen keskeltä sai tosiaan hyökkäyslevypallon, ennen kaikkea sai pelattua pallon ulos. Joukkueen virhe täynnä Pelander viivalle. Tämä on nyt Suomen kannalta tietenkin tärkeää, että ilmaisia pisteitä tulee sitten Vaparilta. Suomella vasta kaksi joukkueen virhettä. Pelander naulaa molemmat. Toiseen suuntaan mennään. Shmatova jättää pallon Uronileelle. Uronile eteenpäin. Filevic. Jakupova. Terve! Hurja peluri. Ero 11. Koskimies. Haastaa ja torjutaan. Irtopallo tarttuu kuitenkin vielä Suomelle. Koskimies vielä taistelee irtopalloon. Kuijer, hieno poikkikentän syöttö. Pirttinen, anna palaa. Ei. Kuijer hyökkäys levypallo. Let's go! Aktiivisesti Kuijer hyökkäyslevypalloihin tulee. Takaoven Jakupova, loistava löytö Jakupova jälleen. Ukraina on kyllä määrätietoinen tässä Jakupovan etsimisessä. Filevic jotenkin aivan fantastinen passi tuon Takaovin leikkauksen, kun Suomi ylipelaa. Ja tuo on vaikea kulma, jos Takaovi hävitään. Ja totta kai Suomi haluaa ylipelata näitä ilmeisiä syöttölinjoja, mutta se on vaikeaa, kun pallo on keskellä kenttää tuolla kaaren nupissa. Ennen kaikkea, kun se on lähellä koria, eli juuri tuossa kolmen pisteen nupissa, eikä puolessa kentässä, niin se on todella vaikea lähettää apuja nimenomaan kauemmaisesta pelaajasta. Kolmen pisteen suoritus tosiasia, vaan tavoite olisi, että pallo ei saataisi noin helposti käännettyä, vaan oltaisiin lähempänä puolta kenttää, jolloin syöttökulmat eivät takaovisyöttöihin ole tuolla tavalla auki. Koskimies. Hyvä väliin tuo Jakupovalta. Hyökkäysaikaa 13. Pitkään kyllä kestää joka ikinen kerta, että Suomi pääsee hyökkäystä organisoimaan. Tässäkin 11 sekuntia jo meni, kun yritettiin vasta palloa saada sisään. Holopainen palaa kentälle. Sivuraja avaamaan Koskimies. Arnisen. Kuijer skriinailemassa. Kuijer pyytää palloa. Kuijer pyörättää vähän vääräaikaisesti ja Jakupova lukee tämän. Siinä Koskimies Kuijer kombo ei nyt ihan ajoittanut leikkausta ja tuota pivot pyöräilystä oikein. Jakupova haastaa, pääsee peittiin. Loistava löytö vielä korin alle, mutta viimeistely on tuo onneksi Ukrainalta. Irtapallo, sen taistelee loistavasti Koskimies. Arnisalo. Postiin. Holopainen katsoo. Holopainen. Nyt on askelrike lähellä ja menetys ainakin. Toiseen suuntaan Filevic. Handoffilla pallo eteenpäin Shmatova. Vielä pallon hakee Uronille. Juuri tällä tavalla, jos Suomi saa pidettyä Ukrainaa kaukana korilta, niin hyviä asioita tapahtuu. Vaikea heitto Kuijerin yli. Se oli fantastinen Susi Ladiesin puolustusvuoro. Arnisalo, Holopainen, antaa palaa, mutta valitettavasti tämä kolmonen rautoi nyt. Suomi on laittanut näitä hyvästäkin rytmistä tulleita kolmosia nyt valitettavasti pari kappaletta ohi.
Shmatova. Jättää pallon Rulovalle. Ruloja vierelleen Filevic ja jälleen kerran kolmonen ilmaa, mutta onneksi Jakupovaa näyttää, että ei hänkään täydellinen ole. Nyt vuorostaan Ukrainan vuoro ottaa aika lisää kuin 2.11 avausjaksoa jäljellään. Ukraina johto 12. Se on selvää, että Suomi on ollut vähän purjeessa, mutta nyt muutama pallonhallinta on ollut parempia. Joo, yksi todella tyylikkäästi pelattu takaovileikkaus Jakupovalle, mutta se oli tavallaan kovan luokan kori ja kovan luokan toteuttamista ihan hyvää puolustusta vastaan. Ei se ollut täydellinen puolustus, mutta ihan hyvää, jos aktiivisuus pysyy tällä tasolla ja Ukrainan toteuttamista pystytään tällä tavalla vaikeuttaa, niin silloin ehdottomasti Suomella on isot mahdollisuudet kamppailla voitosta, mutta se vaatii nimenomaan sitä kuuluisaa aktiivisuutta. Ja jos nyt katsoo viime ottelun minuutteja, niin Avakujer, joka pelasi 34 minuuttia, Elina Koskimies 26 minuuttia, niin kyllähän tässä vaaditaan monelta suomalaista paljon, mutta toisaalta Pekka Salminenkin näyttänyt, että rotaatiota kyllä käytetään. Kaikki 12 pelaajaa pääsevät tosiaan Liettua vastaan minuuteille. Lohkohan on erittäin kinkkinen, erityisesti kun Ukraina näin kovan luokan ryhmän on. Tai kovan luokan ryhmä on. Toki Ranskan peli, niin kuin puhuin, niin oli aika sekaisin, mutta mutta silti kyseessä on MM- ja olympiajoukkue. Palkorin alle Kujerille ja onneksi pallo Ukraina kautta yli. Hyvin Jakupovaa tilanteen lukee. Ebba Pekonen tosiaan ensimmäistä kertaa Suomelta kentälle. Ja nyt kentälle vuorostaan vaihdetaan takaisin Lindalotto Lehtorantaan. Lehtoranta myöskin pääsee rajan avaamaan. Kujer käyttää pallottomaskriiniin Sandvikilta. Sandvik yrittää vapautua. Hieno peli Suomelta ja loistava viimeistely Ebba Pekoselta. Eroa 10. Ukraina organisoimaan hyökkäystä Dubrovinaan toimestaan. Dubrovina saa pallon eteenpäin Ruljovalle. Nouluk syöttö eteenpäin Jakupovalta. Palloskeni vielä Dubrovinaa korin alle. Väkevä liike, mutta onneksi viimeistely ontuu. Toiseen suuntaan mennään. Pekonen. Kujer. Lehtoranta. Kujer parkkeeraa lähemmäksi korirautaa. Palloskirja tarjotaan vähän heikossa kulmassa. Päästään murtamaan Holopainen. Säkkäys aikaa 6. Holopainen. Ahtaalla. Pekonen joutuu jotain nyt tyhjästä keksimään. Ja valitettavasti se on huonoin mahdollinen option. Livepallon menetys. Ukraina kränsissä tilanteessa, mutta hyvin Suomi organisoituu. Jakupova. Vierelleen Dubrovina. Dubrovina. Hieno puolustus Pekosen. Dubrovinaa vielä. Tämä skriini vaihdetaan. Poppi on kuitenkin auki. Ja sinne menee. Siinä niin sanottu paniikkivaihtoa Holopaisen ja Pekosen toimesta. Ja Pekonen ei enää löytänyt poppaavaa pelaajaa. Luuli, että rullasi. Ja juuri tuo auennut tila oli sitten riittävä. Pekonen. Lehtoran. Käyttää palloskriini. Siinä mennään ali. Holopainen. Pekonen. Nyt on ongelmia kyllä Suomella näissä skriinikulmissa, kun Pekonen! Kovalla itseluottamuksella kohti korirautaa. Kori hyvä virkkaupa päälle. Mutta tosiaan, erityisesti kun näistä Lindalotta Lehtorannan palloskriinistä mennään ali, niin skriini täytyy asettaa. Tai yksi tapa hyökätä näitä vastaan on asettaa nimenomaan skriini enemmän päätörajan suuntaisesti. Ja erityisesti, koska Lindalotta Lehtoranta on sen verran kovan luokan heittäjä jopa suoraan kuljetuksesta, erityisesti jos hän pääsee vasemmalla kädellä screenin käyttämään ja siitä mennään ali, niin kyllä siinä heittotila täytyy aueta, minkä Lehtoranta pitää myöskin mielestäni ottaa. 3 pisteen suorituksella ero taas 10. Dubrovina. Pekonen häntä puolustaa. Suomella yksi joukkue vielä käytettävissä, jos se haluaa. Jakupova. Kohti koria. Ei! 6 sekuntia aikaa. Suomi hyökkää. Ja hyökkää loppuun asti, mutta jestas kun pallo karkaa viime hetkellä.
Silja Viitalta. Lyhyt huili tosiaan neljänneksen loppuun avakkuijärille. Ukraina vakuuttava startti 13-23, mutta siinä oli sellainen 2-3 minuutin jakso Suomella, mikä oli ihan lupauksia herättävää. Neljänneksen loppu oli ehkä sitten vähän kaoottisempaa ja ei välttämättä niin hyvällä tavalla, mutta Ukrainakin rylli yhden helpon paikan. Mutta kyllä tuo 3 pisteen heittäminen, se on nyt ihan avainasia. Ukraina 4-9, joista rehellisesti heiton laaduista ja paikoista, mitä Ukraina saa nyt tässä ottelussa. Toinen kyppi kohta käynnistymässä. Ohjeistetaan Suomen viisikkoa. Jää Koavahtin vielä hetkeksi penkille. Niin kyllähän sieltä tulee. Pelaa Koavahtuja tänään joku 38 minuuttia. Se on hyvin mahdollista, että sitä vaaditaan. Toinen neljännes käyntiin Ukraina pallolla Koavahtuja ylös. Heitä voitti. Jakupovaa sivureja avaamaan, palloa kohta tuomaan ylös Mitova. Näin. Korjataan Dubrovina nimenomaan. Jakupova purlaa tuon tilanteen. Lopulta Ruljova vie handoffin toiselle puolelle. Ruljova eteenpäin. Jakupova lähtee taikomaan tyhjästä. Pallo vahvaan kulmaan, se on helppo lähestyä, mutta erinomainen Ruljova leikkaus. Viimeistely kuitenkin Suomen kannalta onneksi ontuu siinä. Hukataan kyllä katse omaa pelaajaa, mutta Ruljova ei pysty viimeistelemään. Screeniä tarjoaa Kuijer. Kuijer poppaa. Hieno step-through-liike. Kaunis viimeistely. Loistavaa tukialan hyödyntämistä avaa Kuijerilta ja ennen kaikkea pituuden hyödyntämistä toiseen suuntaan. Mennään Ruljova ulos. Dubrovina. Tilanteessa rullaa Malashenko, mutta Malashenkolle palloa ei saada. Malashenko tuppailee siellä aika paljon, hypäri ilmaan. Ei, mutta yksin jää kyllä Anissa Pounds täältä levypalloa hakemaan. Heikompaa reaktiota tällä kertaa Suomelta. Kolmonen ilmaan ja Kuijerin lärviin, voi voi. Jakupova nousee kolmosen, ava Kuijer vähän jää katsomaan sivuun, tuleeko palloskriiniä vai ei. Ei tule. Kovan luokan heitto. Lehtorannan vastaus. Tällä kertaa takarota pitkä levypalo Anissa Pountsille. Kuijer, Lehtoranta. Kuijerin screen. Nyt tuli hyvässä kulmassa. Se avaa popin. Kuijer. Kyllä! Ava Kuijer antaa, että hyvää takaisin. Kaventaa eron 8. Malashenko. Dubrovina kohti korirautaa. Pallo korin alle. Hienosti koppia häiritään. Jakupovaa eteenpäin. Kuijer pysyy loistavasti edessä tässä lähestymisessä. Malashenko tarjoaa screen ja Kuijer näyttäytyy kohti koria mennään. Paniikki, floatter ilmaan. Siitä ei tule mitään Dubrovinalta. Lehtoranta. Bounce. Ja Kuijer antaa palaa. Ehei, pitkä levypallo. Se menee onnekkaasti Suomen kannalta. Filevicin kautta yli. Suomi vaihtaa. Kentälle palaa Sofia Pelander. Kentältä pois Silja Viita. Anissa Pounds avaamaan sivulle. Pounds. Kuijer pyytää palloa, Kuijerissa roikutaan. Riljova myöntää virheen. Päädystä mennään. Suomi vaihtaa Koskimiehen takaisin kentälle. Lehtoranta. Saadaanko pala Sandvikille? Saadaan Sandvik. Koskimies syöttö on vaarallinen. Kummalle virhe.
Onneksi Jagupovaalle. Se olisi vuodattanut turmipäin vaan ja rehellisesti, jos olisi tullut Suomelle, se olisi ollut varmaan EU-virhe. Tämä käy, kolmas joukkuevirhe Ukrainalle. Korjaan toinen joukkuevirhe Ukrainalle, Anissa Paunsa vaamaan sivurajaan. Ja sekin vaihdetaan Henda Sandvikselle, nimittäin menee. Lehto. Sandvik leikkaa läpi, Kuijer, hyvä skriini, Anissa Paunsa antaa palaa. Ja osuu! Kolmonen pohjaa ja Suomi saa nyt aikamoinen flow-tilan päälle ja on kaventanut eron viiteen pisteeseen. Jagupovaa. Sandvik häntä jahtaa, Jagupovaa crossailee, ei pääse minnekään. Sandvik upea, puolustus ei liikaa reagoi näin käden. Vaihtoinen Jagupovaa rylli ja menettää toiseen suuntaan, mennään koskimies. Kuijer ulos, ekstra paski, bounce! Ei! Fantastinen paikka, upea transition hyökkäys. Hornsia huutaa Dubrovina. Hyvää painetta Lehtorantaa ja Lehtoranta yrittää kalastella virrettä vielä Dubrovinalta. Dubrovina aikamoinen lonkka kautta hartia. Lanaus. Mutta pallotavoittelu tilanne. Kovaa saa pelata kansainvälisillä parketeillaan. Jagupova. Malashenko ja kaksi pelaajaa Ukrainalta samaan paikkaan. Jagupova vähän turhautuu, Malashenko takaa oveen, mutta siellä on Kuijer! Älä mene sinne! Kuijer pitää VIP-tilan puhtaana, eli tuo 3 sekunnin alueen. Aika lisä tähän väliin, Ukraina joutuu reagoimaan toistamiseen. 6.55 toista jaksoa jäljellä. Mikäli ottelun aikana tulee jotain kysyttävää tai huomioitavaa, voitte laittaa niitä rohkeasti Twitterissä tulemaan mainitana minulle @coachpalotie. Kaikkeen en osaa vastata, mutta jos kysymyksen tai huomioon laatu on riittävä, niin saatatte päästä lähetykseen. Tässä vielä tuo Ava Kuijerin poisto. Fantastinen puolustussuoritus Ava Kuijer. Ja sitä myöskin Sandvik tuulettelee. Ava Kuijerilta odotetaan paljon, mutta tosiaan niin kuin kaikki tietävät ja toivottavasti ymmärtävät, kyseessä on vasta 20-vuotias pelaaja. Ja etenkin näiden pitkien pelaajien kanssa pitäisi sitä malttia olla nimenomaan kun odotetaan ja odotetaan kehitystä ja aikamoisia. Aikamoisia otteita heti, niin fakta on se, että kärsivällisyys on kyllä valttia ja kyllähän jos ja kun toivottavasti Kuijer pysyy ehjänä ja minuutteja alkaa tulemaan WNBissäkin enemmän, niin Euroopassa niitä tulee jo, niin kehitys on ihan pommin varmasti hurjaa. Koskimies, ekstra passi, Sandvik, ei! Hyvin siinä Kuijer suljetaan tilanteesta Malashenkon toimestaan. Dubrovina vahvaa kulmaa, sieltä autetaan vähän liikaa. Dubrovina onnistui, nimenomaan Jagupova oli se, joka haastoi ja syötti. Lehtorantaa Kuijer haastaa, tämä on virhe, tämä on kori! Ava Kuijer heittämänä ohi Uronileen. Perinteisellä 3 pisteen suorituksella mahdollisesti kuittaamaan tuo Dubrovinaan modernin 3 pisteen suorituksen. Urosille vaihtoon. Ukraina vaihtaa kentälle Jurkovicjuksen. Kuijer. Ei! Irtopalloa. Se tarttuu Jurkovicjuksen. Dubrovina. Jagupova leikkaa päätöraja pitkin Malashenko ja sen jälkeen skriinataan nimenomaan Jagupovaa. Tuo handoffi vaihdetaan pallo sisään ja ihan hyvä virhe Suomen kannalta, vasta ensimmäinen joukkueen virhe. Siinä oli aika vaikea 3 pelaajan actioni, jossa kaikki 3 tilannetta vaihdettiin ja siinä aika vaarallisen näköinen aseman mismatchi oli tulossa korisukan alle ja fiksu virhe mielestäni. Onissa Pounsilta Silevic. Kova screen. Jagupova.
poikikentä syöttö vaaralle, Anissa Pouts riistää, Anissa Pouts haastaa loppuun asti, Dubrovinaa läpsäsee pallon irti, mutta meni Poutsin reiden kautta. Oi voi. Siinä oli paikka. Mutta paikkoja tulee vielä. Jakubovaa palloa tuomaan ylös vai ojentaa se kuitenkin takaisin Dubrovinalle. Lehtoranta jahtaa Dubrovinaa. Handoffilla eteenpäin Jurtevic, hyvä painettu Kujerilta. Filevic vastaan Pounds, handoffilla Jakubovaa, tuo handoffi tuplataan tai palloskriini tuplataan. Ja hieno apupuolustus kauemmaiselta pelaajalta Nidaletta. Lehtoranta taisi olla se, joka otti tuon rullauksen syliinsä. Malashenko viimeistely ontuu, Lehtoranta oli heittotilaa, pallo ulos, Pounds sisään, Kujer hyppää ilmaan, hyppäri pohjaan! No hyvä maltti oli kuitenkin, nimenomaan Lindelosta Lehtorannalta screenin käytössä, tajusi, että paremminkin paikka aukeaa. Jurkevic eteenpäin, Jakubovaa haastaa kohti korirautaa, vahva kulma on auki, kolmonen ilmaan, kolmonen pohjaan. Nyt on vähän sama ongelma kuin alussa, Kujer. Ehkä vähän liikaa yrittää nyt auttaa vähän joka paikasta ja saa vaan nyt 3 pisteen heittotilaa. Lehtoranta. Uutta screeniä tarjoaa Kujer. Nyt tullaan perässä. Lehtoranta. Kujer. Ja pallo läpsästään irti Jakubovaa toiseen suuntaan. Jakubovaa loppuun asti. Aika lisää. Pekka Salminen. Ukraina karkaa 9 pisteen johtoon. Syöttö oli vaikea. Kujerille, vaikka maalitaulu sinänsä on iso, mitä Kujerille voi antaa, niin kun se on tuollainen löysä syöttö ylös, niin vaikka Kujer yltää sinne, minne muut ei, niin se on kuitenkin sellainen passi, mihin on helppo lähettää apuja. Tässä vielä tuo Kujerin upea haasto ja kontakti läpi viimeistelyyn. Avaa Kujer 11 pistettä, mutta Jakubovaa peräti 16. Kaksi kovan luokan pelaajaa ja toki Jakubovalla kokemusta aika paljon enemmän. Hänellä ikää 29 vuotta. Fenerbahçessa tällä hetkellä pelaava Jakubovaa. Yksi maailman parhaita pelaajia. Mirka Netman taulut kanssa käy tilannetta läpi ja Lindelotta Lehtoranta ottaa myöskin siinä vähän ohjaa omiin käsiinsä ja neuvoo joukkuet toveriaan. Molemmat joukkueet nyt, molemmat aikalliset käyttäneet avauspuoliskon osalta. 4.49 vielä tätä toista jaksoa jäljellä. Kujer tuomaan palloa ylös. Kujer. Lehtoran. Ja screeniä. Tulee tarjoamaan Pelander. Kujer pitää kantapäät kentän sisällä, mutta kolmonen valitettavasti ohi. Ei ollut kaukana. Ja sen jälkeen Suomi rikkoo. Se on toinen joukkueen virhe. Tämä virhe ei haittaa. Toki se, että Sandvikille tulee toinen, on ehkä vähän harmillisempi homma, mutta ei siinä. Suomen kannalta hienoa, että Jurkevic just tosiaan virhevaikeuksissa 3 virheellä. Se on valitettavasti Jakubovalla vain yksi virhe. Jurkevic just jatkaa kuitenkin kentällä. Näin käyttää Malosenko-screenin. Savona ensimmäistä kertaa parketilla. Filevic eteenpäin. Jurkevic vielä. Saa pallo vielä uudestaan. Pääsee korin raudalle. Ei pysty viimeistelemään. Hieno viime hetken apu. Ja Suomi selvittää. Pelander pelasti tämän. Suomi vaihtaa. Kentälle palaa. Erittäin hyvä vaihdon. Tai ensimmäisen vaihdon pelannut Ebba Pekonen. Kuija. Lehtoranta. Kriiniä tarjoaa pelaaja. Lehtoranta lähtee haastavaan 3 sekunnin alueelle. Syöttää ehkä vähän aikaisin. Tämä on virhe. Ja se on 4. joukkuevirhe Ukrainalle. Sanoisin näin, että puoli pomppua pidempää, kun Lehtoranta olisi pitänyt koritekouhan, niin olisi saanut apupuolustajan itseensä. Silloin tuo syöttö olisi ollut vielä enemmän auki. Lehtoranta avaamaan päätyrajaa. Ensiksi niska screeni, sen jälkeen käyttää 2 palotonta screeniä, ei vaadittais. Kujer screenataan, syöttö on vähän heikko. Toiseen suuntaan mennään. Zavidna. Dubrovina, Zavidna.
pitkä kakkonen. Sinne menee Ukraina, venyttää johdon 11. Lehtora. Nyt on aivan auki. No niin. Mutta lyhyeksi. Mutta on vähän passiivinen Lehtoranta ollut ja pyytää myöskin vaihtoon. Koskin varmasti myös vähän väsynyt. Dubrovina. Zavin. Dubrovina. Pyytää pallon Skriniamolla Schenkolta. Dubrovina kääntää kulman, pääsee kun peintiin. Ei, mutta saa pallon poppiin. Hyvä liike, hyvä riilomaan. Ei onnistu Kujer. Vähän käsiä väliin tuohon levypalloon ja näin Suomi sen lopulta saa. Pirttinen eteenpäin, Pekonen. Hyvin siinä laittaa kyllä vastaan Jurkevicius, kun Kujer yrittää skriidata Pekonen! Lärviin, ja se on Jurkevicjuksen neljäs virhe. No niin. Tämä on jatkon kannalta iso asia. Toki sinne kentälle nyt palaa Jakubo vaan, mutta Jurkevicius, joka on yksi näistä kolmesta tärkeimmästä pelaajasta. Nimenomaan millaista työtä hän tekee Kujerin vartioimisessa, ja selvästi oli vaikeampaa nimittäin Urho Niileellä pysäyttää Kujeria. Valitettavasti vapaaheitto ohi. Dubrovina jättää pallon Jakubovalle. Viimeksi 3 minuuttia toisella jaksolla käyntiin. Jakubova. Malashenko. Jakubova haluaa pallon. Jakubova vielä Urho Niileelle. Ja Urho Niileä rikotaan. Oliko heittotilanteessa vai koppitilanteessa? Onneksi koppitilanteessa. Päädystä jatketaan. Suomen kolmas joukkuevirhe. Ukraina on joukkuevirhe taas käyttänyt. Elina Aarnisalolle tuo virhe. Jakubova. Ei sentään. Pitkä levypalo. Aarnisalo tökkii. Kova vääntö ja tästä kiista ja Suomen pallo. Kujer nyt hetken huilissa. Nyt täytyy pystyä selvittämään nämä levypallotilanteet. Kuinka pitkää Kujeria pidetään huilissaan. Kohta kuitenkin 15 minuutin tauko tulossa, niin varmasti Kujer vielä tähän toisen jakson loppuun tuodaan kentälle. Pirttinen eteenpäin, Arnisalo. Päätyrajaa jo on hyvä. Ja hienosti Ukraina pelaa tämän tilanteen. Heittää pallon tylysti Pirttisen kautta päädystä yli. Shmatova palaa kentälle Ukrainalle. Dubrovina vaihtoon. Jakubova päätyy avaamaan. Jakubova. Ja Shmatova. Hyvin Pirttinen pysyy mukana. Anteeksi, Pekonen pysyy siis mukana. Ei löydy takaovi tuosta. Urho Niilee vielä Shmatovalle. Jakubova. Kolmonen ilmaa. Pitkäksi Urho Niilee korin alla. Muuntaa roskan kullaksi. Ero taas 11. 2 minuuttia puoliskoa jäljellä. Kujer tulossa seuraavasta katkosta, mutta sitä ennen Elina Aarnisalo viivalla. Filevicin virheen, se on hänen toinen. Kujer kentälle Pelander huiliin. Elina Aarnisalo kahta vapaa heittoa heittämään. Naulainsa. Toinen vielä. Näin onnistuu Aarnisalo. Shmatova. Shmatova pääsee koriraudalle. Nyt oli anteeksi antamattoman helppoa leijappi, mikä tästä aukesi. Aarnisalo. 3 sekunnin alueella. Tyylikäs viimeistely Elina Aarnisalo. Näin nuorukainen 17-vuotias Elina Aarnisalo vasemman käden leijapissa. Shmatova kohti korirautaa. Nyt puolustettiin paremmin tämä tilanne. Hyvä poikkikentän syöttö. Malashenko vastaan Kujeri. Toivoa kautta Malashenko. Ei! Levypallo Kujer. Kujer eteenpäin Aarnisalolle. Pekonen. Asemaa hakee Holopainen.
Holopainen jää nyt vähän mussuttamaan sinne ero tuomarille. Onneksi Malashenko ei riistoa saanut aikaiseksi. Vielä kentälle palaa Viita. Holopainen huiliin. Aarisalo tuolta sivurajaa vaan. Huijas kriinaamaan heikolle puolelle. Pekonen organisoimaan hyökkäystä. Viita tarjoaa skriiniä Pekonen. Vielä ulos. Kolmonen ilman. Pitkäksi. Viita taistelee levy pallosta, mutta hyvin Ukraina kamppailee vasta. Jakupova. Vastassa Holopainen. Jakupova uudestaan. Virkkinen eikä Holopainen. Hyvä haasto. Syöttö ulos. Hypäri ilmaan. Hypäri takarautaan. Kuijer ja Aarisalo hoitavat. 7 sekuntia ero hyökkäys ja pelikellon välillä. Pekonen. Lyhyeksi jää. Ei ollut kellon käyty kannalta paras mahdollinen hyökkäys, mutta ihan hyvä 3 pisteen heittopaikka siitä saatiin. Valitettavasti se jäi pahemman kerran lyhyeksi. Suomella on yksi joukkue vielä käytettävissä. Tietääkö Pirttinen sen? Ainakin Helman ohjeistaa penkiltä. Pirttinen, fiksu vir. Älykäs vir. Kyllä siellä selvästi signaalit perille menivät. Vaikka liukas. Olikin Jakupovaa tilanteessa. Eero Pirttisen ensimmäinen. Sivusta mennään. Zavidna sivuroja avaamaan. Jakupova. Kolmonen. Ei sentään. Ja ensimmäinen puolisko pelattu. Suomelta tahmea startti. Sen jälkeen hetkellisesti erinomainen vaihe. Ero taisi kaventua 4 pisteeseen parhaimmillaan. Ukraina otti kuitenkin peliä vähän haltuun jälleen kerran. Tämä on pienistä asioista kiinni. Alussa oltiin aivan hukassa, mutta mitä pidemmälle puolisko eteni, niin mielestäni Suomi sai paremmin konseptistaan kiinni, erityisesti puolustuspäässä, mutta hetkittäin tuli ikävänlaisia nukahduksia, jotka avasivat nimenomaan vastapallon 3 pisteen paikkoja tai sitten ilmaisia koritekopaikkoja korisukan alta erinäköisillä menetelmillä. Yksi suorakaistan ajo, yksi helasta tullut hyökkäyslevypallo ja niin edespäin. Tällaiset nukahdukset pois, niin peli voi ehdottomasti kääntyä. Suomi on parhaimmillaan, kun se pääsee transitionissa hyökkäämään, erityisesti tuo avaa Kuijarin hyödyntäminen, mutta myös ehkä niitä paikkoja voitaisiin hyökkäyspäässä rakentaa. Varmasti tavoitteena onkin, että Kuijerille saadaan enemmän koppeja naama kohti korjaa ehkä Kaarelta isolla tilalla. Niissä nimittäin Kuijer on todella liukas, erityisesti nyt kun Jurke Vitius on 4 virheellä varmasti pitkää toisella puoliajalla sivussa. Katsotaan, miten peli etenee. Jännittävät 20 minuuttia varmasti vielä edessä. Vedetään tässä kohtaa vähän happea ja palataan asiaan. Mahdollisesti huomioinut. Suomelta avausviisikko Lindelotta Lehtorantaa. Henna Sandvik, Ava Kuijer, Elina Koskimies. Annika Holopainen. Sekä tietenkin Ava Kuijer. Jakupova laittaa. Jakupovalle tarjotaan niskaskriiniä. Jurke Vitius katsoo optioita, kättä vastaan heitto ilmaan, se oli hienosti puolustettu, juuri sitä matchupia vastaan, mitä Suomi haluaa, pysty syöttöön, vaikea! Ei onnistu valitettavasti, syöttö oli kyllä hyvä, mutta Holopainen ei saanut viimeisteltyä tuottokulmasta, Jakupova pystyy. Dubrovina. Dubrovina kääntää palloa Malashenkon kautta, Malashenko, Jakupova, hieno apupuolustus, ja tämä on kiista Suomen pallo, fantastisesti lukee Koskinen tilanteen. Sivusta mennään Suomen riiston jälkeen, tai kiistan jälkeen, Lehtoran. Suomaan pallon. Lehtorannalle tarjoaa Kuijer äänen skriiniä, tarjoaa toista. Lehtorantaa saa vaihdon aiheutettua Kuijer, leikkaa Kuijer, viimeistelee. Siinä yritti Ukraina jonkin sortin kolmoisvaihtoa, mutta se meni aivan metsään. Ava Kuijer leijapissa, ero kaventuu 7. Jurke Vitius eteenpäin, nyt vuorostaan takaoveen häviää Suomi ikävästi. Koskimies näin tilanteessa kakkoseksi Filvicia vastaan. Kuijer. Koskimies. Kuijer tarjoaa skriiniä. Koskimies sitä käyttämään. Koskimies
Vielä pallo käännetään Lehtorannalle asti, uutta screenia tarjoaa Holopainen. Lehtoranta solmussa, Sandvik hypäri ilmaan, Tumberi soidessa! Se on märkä! Keskelle keksityä tämä hyppyheitto. Jurkevicius. Jakupovaa ihan handoffia Jurkevicius leikkaukseen ja leijappiin. Hieno, hieno hyökkäys Ukrainalta. Suomella kommunikaatio katkossa näissä dynaamisissa tilanteissa. Mitä tässä hyökkäyksessä oli Lehtoranta. Hienosti maltilla käyttää screeni, mutta sen jälkeen etu menetetään. Kuijer sisään. Kuijer. Kolmelta puolelta tulee apu. Holopainen. Kuijer. Kontaktin läpi kolmonen ilmaan. Ava Kuijer. Kolme vapaa heittoa tulossa. Nyt saatiin erinomainen paikka. Ava Kuijer. Kolmea vapaa heittoa ampumaan. Ensimmäinen pohjaan. Toinen vielä. Kuten myös toinen. Ja vielä kolmas. Näin. 3-3 vapari Tava Kuijer. Lehtoranta laittaa paine. Jurkevicius tähän puolesta kentässä kääntämässä. Nyt on vaikeampi löytää sitä takaovioptiota. Jakupovaa. Suomi vaihtaa tämän palloskriidin. Dubrovina peinttiin vielä ulos. Vaarallinen kolmen pisteen paikka. Ei! Levypallo voittaa valitettavasti Jurkevicius. Jurkevicius vielä eteenpäin. Hyvin tulee Lehtoranta hätiin. Ja puolimaton menetys. Lehtoranta on sitä mieltä, että häntä rikottiin. Erotuomari näki tilanteen toisin. Kuijer peinttiin, pyörähtää, veivaa, viimeistelee. No niin! Kun Kuijer pääsee niin sanotusti alamäkeen hyökkäämään, ei ole kyllä Ukrainalla ketään, joka pystyy häntä hidastamaan. Hyvä esimerkki siitä äsken. Filevic. Jakupova. Käyttää pallosta. Se vaihdetaan. Kolmonen ilma. Returautaan. Levypallo kuitenkin. Tarttuu Malashenkolle. Jakupova haluaa haastaa Kuijeria. Crossailee pallo ulos Malashenko. Ei. Kuijer hoitaa levypallon. Kuijer hyökkää. Jakupova vastassa. Poikkikentä syöttö on hyvä. Koskimen Sandvik. Anna palaa. Naps. Ukrainan aika lisää. Suomi kaventaa eron kolmeen. Sieltä se lähtee. Sandvik lataa kolmosen pohjaan. Hieno nopea hyökkäys. Kuijer nyt ottelun paras pistemies 18 pisteellä. Ja Jakupova ollaan saatu toistaiseksi ensimmäisen 3.20 aikana hiljennettyä. Passionate. Ambitious. Elite. Verbunden. United. Inspirierend. Competitiva. Ambiziosa. Stylish. Powerful. Diverse. Differente. Brava. Inspiring. Hauska nähdä Pekka Salmisen ohjeistusta, mutta taitaa kuulua Ukrainan penkin neuvoja. No, nyt oli parempaa tekemistä. Ero kaventuu. Kaventuu kolmeen pisteeseen. Dubrovina päätyi rajaamaan. Käy vielä Jakupovaa kanssa tilannetta läpi. Jakupovaa itse tuomaan pallon. Sandvik vastasi. Dubrovina. Pallot Malashenkolle saadaan tila Malashenkolle. Malashenko high postissa Kuijeria vastaan. Dubrovina sisään. Jakupova hieno päätöraja tupla. Ekstra syötöt ovat vaarallisen näköisiä. Vielä Dubrovina. Ei! Ja Suomi selvittää levypallon. Raivoissaan oli Jurkevic juttuneen koppia saanut kiinni. Vaaran paikkoja oli tuossa
pallohallinnassa, mutta Suomi selvittää. Tuija. Oho! Kova puolustaa Ukrainaa, toiseen suuntaan mennään. Filevic saa pallo takaisin. Jakupova käyttää palloskriinin. Jakupova kolmonen Kujerin kättä vastaan. Takarautaa, pitkä levypallo valitettavasti Ukrainalle. Ukraina lähetti 4 pelaajaa tuohon hyökkäyslevypalloon. Ja sen jälkeen virheessä Henna Sandvik. Ensimmäinen joukkuevirhe vasta Suomelle. Kujer käy tilannetta läpi Pekosen kanssa, miten olisi aloittu puolustaa Sandvikin kolmas. Tuskin se kolme virhettä nyt mitään haittaa tässä kohtaa. Jakupova sivuroja avaamaan. Dubrovin. Korin alle. Hyvä käsien käyttöä Viitalta. Tämä näyttää askel rikkiältä, kyllä vain. Jurkevic on sitä mieltä, että sai kontakti päähän. Erotuomari näki onneksi vain askel rikkeen. Sandvik vaihtoon Pirttinen kentälle. Kujer avaamaan päätörajaa. Lehtoranta ohjeistaa seuraavan hyökkäys. 5.38, kolmatta jaksoa jäljellä. Kujer. Lehtoranta. Lehtorantaan Pekonen. BAM! Suomi tasoittaa! 46-46. Aivan jäätävää peliä pelaa Emba Pekonen. 10 pistettä nyt kasassa. Dubrovina. Ja meininkiä meteli on urheahallissa nyt lisää vain, vaikka virhe tässä nyt vihellettiinkin. Lehtorannalle ensimmäinen virhe, se ei haittaa pätkääkään tässä kohtaa. Dubrovina ja Filevic vaihtoon. Kentälle palaa Savinna sekä Shmatova. Jakupova. Shmatova hakee pallon. Shmatova käyttää pallon. Jakupova. Kujer olisi nyt kiva olla avussa. Oi, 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 oi. Terävä avoaskel lähtö Jakupovalta. Korin hyvä virkka oman päälle. Liukas on. Valitettavasti Alina Jakupova. Kas näin. Ei pysy valitettavasti edessä Pirttinen tällä kertaa. Jakupova. 3 pisteen suoritus tosiasia. Rana jälleen johtoon. Arnisalo kenttä. Vaihtoa Lindelotto Lehtoran. Arnisalokin pelasi oikein kiitettävän vaihdon. Tai kiitettävät vaihdot itse asiassa avauspuoliskolla. Kujer. Arnisalo. Arnisalo takaisin avaa Kujer. Arnisalo. Viita tarjoaa avaavaa skriini. Arnisalo. Oli vapaa. Jatkaa pallon eteenpäin ja väärä skriini valitettavasti Viitalle. Siinä oli Arnisalolla paikka kyllä ottaa kolmonen, mutta halusi palata hyökkäyksen loppuun asti. Kolmas jakso edennyt yli puolen väliin. Jakupova sivuraja avaamaan. Palloa tuomaille Shmatova. Shmatova vastaa Pekonen. Jurkevic, Zavinna, hienosti pysäyttää Suomi. Suomen kautta pallo yli. Suomi on nyt tosiaan se joukkue, jolla joukkuevirheet täynnä tästä eteenpäin. Ukrainalla vasta yksi joukkuevirhe. Jahas, ja nyt FIBA-sääntöjen perusteella tarvitaan uusi pallo. Ja kun se osui sinne ei-peliin osallistuviin käsiin ja näin, tätä sitten desinfioidaan tämä edellistä palloa. Shmatova. Jakupova. Tuplataan ja Kavapa heittoviivalle. Vaikka Jakupova aika raskas rakenteinen on, niin todella liukkaasti hän liikkuu kentällä ja lähtee splittaamaan tuota palloskriiniä, missä ei ehkä taava tiljan iso rako. Oltiin vähän jäljessä skriinissä, ei ollut ihan riittävää pallopainetta myöskään tuossa palloskriinin tilanteessa ja näin tuo splittipaikka aukeaa. Koskimies palaa kentälle. Jakupova naulaa ensimmäisen. Kujerkin saa tukkansa kuntoon, voidaan jatkaa. Toinen vielä. Jakupova henkilökohtainen 5-0 pisteputki.
Kujeravaa. Palloa tuomarille Pekonen. Kujer screeni. Kujer poppaa. Pekonen vähän myöhään. Hän löytää. Uutta screeniä tarjoava Kujer. Pekonen loistava rytmin muutos. Pallo kulmaan. Koskimies hypäriin. Ei levy pallo. Eikä ollut se Koskimies. Oli Pirttinen ja Pirttisen. Hypäristä avaa Kujer hyökkäys levypallosta. Savinna käy auttamassa Kujerin tolpilleen. Toinen joukkueen virhamasta Ukraina. Päädystä jatketaan. Henna Sandvik päätyrajaa avaamaan. Pekonen päätyrajaa avaamaan tietenkin. Ja tämä on kyllä puolustajan virhe. Se tulee Shmatovalle. Se on kolmas joukkueen virhe, Shmatovan toinen. Uudestaan päätyrajaa avaamaan. 10 pistettä keräinen Pekonen. Pekonen kulmaan ja jälleen kerran virhe. Ukrainalle valitettavasti korja ei hyväksytä. Hyvä päätyraja peliin. Kentälle tullut Havrilchuk. Ensimmäinen tilastomerkintä tulee virheen myötä. Havrilchuk. Uskalla väittää, että ei kyllä Kujeria vastaan pärjää. Arnisalo. Kujer screenaamaan. Päätyrajalla Kujer haluaisi pallon sinne. Se myös toimitetaan. Aika kovaa saadaan työtä. Selästä Pekonen. Lyhyeksi jää levypallo. Kujer käsien kautta valitettavasti Ukrainalle. Zavinna. Syöttö sitten suoraan seinään. Jagupovalta. En tiedä ketään edes haki, mutta se meni suoraan. Suoraan päätymainoksiin. Pekon Kujer. Kujer haastaa. Ja viimeistelee! No niin, avaa Kujer. Näitä lisää. Ei Ukrainalla mielestäni ainoa pelaaja, jolla on mitään toivoa pysyä Kujerin edessä kaarella. Ja omaa sitten riittävästi voimaa painimaan Kujeria vastaan postissa jossain määrin on Jurkevicius. Ja nyt Jurkevicius tuodaankin 4 virheellä takaisin kentälle. Tämä matchup on nimenomaan se, mitä mielestäni Suomen täytyy nyt hyödyntää. Havrilchuk. Ei mitään toivoa. Sama kuin laittaisi minut puolustamaan tuonne avan Kujeria. Ja siitä ei hyvää seuraa. Näin haastaa Dubrovina. Tuo pallon pitkästä ylös. Shmatov. Hyvää painetta Pekoselta. Nyt täytyy kuitenkin virheeltä välttyä. Shmatovaa. Vaikeuksissa saa pallon ulos. Jagupovaa vaarallisesti. Ei Jagupovaa omassa hyökkäys levypallossa. Jagupovaa vielä ulos. Shmatovaa. Pitkäksi menee levypallo. Se menee Ukrainan kautta yli. Ukrainan johto 2. Kujer. Kujer. Pekonen. Väärä skriini valitettavasti. Koskimiehelle ensimmäinen virhe. Ensimmäinen henkilökohtainen eli Koskimies. Ei siinä mitään, ei muuta kuin jatketaan. Näitä tulee nyt välillä. Etukentälle Dubrovina. Haarisalo laittaa paikka. Dubrovina lähes puolessa kentässä yrittää peliä toteuttaa. Jagupovaa. Laitaan. Jurkevicius. Lähde Kujeria vastaan haastamaan. Jagupovaa. Vielä slippaavalle pelaajalle rullaukseen. Suomella on kättä välissä joka paikassa Kujer. Tämä on hyökkäysajan umpeutuminen. Juge. Ava Kujer pitää nimenomaan huolen, että oma korirauta pidetään suojeltuna. Hyökkäys aika lopulta umpeutuu. Vähän mahdollisen näköinen oli tuo Kujerin kaatuminen, mutta kaikki hyvin. Homma jatkuu. Kujer. Handoffilla pallo Pekosen. Kujer. 4 virhettä on tosiaan Jurkevicjuksella. Kuinka aktiivisten uskotaan Kujeria muka vartioidaan. Kujer ei pallo edes saa Jurkevicjusta vastaan Pekoneen. Tämä näytti puolustajavirheltä. Peli jatkuu. Hyvä väliin tulla Jurkevicjus. Kujer joutuu tuolla taikomaan. Se on tämä. Ei. Irtopallo tarttuu Ukrainalle. Ja Dubrovinaa palloa ylös tuomaan. Dubrovina.
Pekonen. Dubrovina. Hyvin Suomi ylipelaa ilmeisesti syöttölinna, mutta pallo kuitenkin saa Jakupovaa. 21 pistettä siis Jakupovaalla, kolmonen ilmaan. Ii voi, pitkä kakkonen. Onneksi. Malashenko onnistuu. Jurkevicius. Taas pidetään avakuijerissa. Uutta skriiniä tarjoaa Kuijer. Kolmatta kertaa Pekonen sen käyttää väärä skriini avakuijer. Voi jestä sentään, nyt vähän tulee näitä pallonhallintoja, missä Suomi vähän hakkaa päätä seinään. Lindalotto-Lehtorolta kentälle Pekonen vaihtoon. Kuijerin toinen henkilökohtainen, ei mitään huolta sen puolesta, että olisi virhevaikeuksia avakuijerilla. Dubrovina. Jakupova. Jakupova. Matova. Malashenko. Jakupova. Korille. Aikamoista muuria. Päin hypäri ilman hypäri pohja. Olipa loistava löytö vielä myöhässä vaiheessa Jakupovalta. Malashenko onnistuu. Eroa 6. Arnisalo. Ulos, mutta hyvin lukee Jakupova nämä oikeat morpaiset. Etukentälle Jakupova. Vielä Jurkevic ratkaisemaan, nyt lähtee ja matkaa viiva. Lotta Lehtoronille tämä virhe. Voi voi, aina kun Suomi saa pienen otteen ja pienen hyvän flown päälle, niin Ukraina kyllä kokeneena joukkueena vastaa tylysti. Suomen aika lisää tässä kohtaa. Eroa 6 pistettä Ukrainalle ja 2 vapaaheittoa tulossa. Pekka Salminen haluaa puhua tilanteen läpi. Mikä kohti koria palloa ei syöttämään kohti koria, jotta ne joutuu normaalisti reagoimaan. Ymmärretty. Pelataan Joensuun nyt tästä. Pelataan Joensuun. Pystytkö pelaa neuvospaikkaa? Pelataan Joensuun siitä. Niin kato se downspeeli ja sen jälkeen, kun sä teet se downspeeli, niin sä hyppää tulossa sinne syrjytymään. Sä et mene koistaamaan. Ja todella korjaa kohti kunnolla, korjaa kohti. Kun ne poppaa noin screenit, odottakaa vähän aikaa palloita, mitä kunnolla käyttää. Ja sitten kohti korjaa, kun lähdetään kuljettamaan. No, viesti oli ainakin selkeä Pekka Salmiselta. Kohti korjaa mentävä. Ja nyt on tosiaan heitto uhkaa Kuijerin ympärillä parketilla. Dubrovina käy tilannetta läpi omalle joukkueelleen. 2 vapaa heittoa mahdollisuus. Jurkevicjuksella venyttää johto 8. Jurkevicjusilla 12 pistettä kasassa. Hän on joukkueessa toiseksi paras pistenikkari tänään ollut. Jurkevicjus ensimmäinen pohja. Toinen vielä. Näin. ...49-57. Palloa tuomannille Sandvik. Lehtoranta. Kuijer tarjoaa screenia. Lehtoranta ulos. Ei päästä tästä kyllä ohi. Lehtorantaa. Kohti korja pitäisi mennä, mutta jos ei pääse oman pelaajan ohi, niin sitten on vaikeampaa. Lehtorantaa! No nyt pääsee, sinne mennään ja virheessä Dubrovina. Lindelotta Lehtorantaa kaventamaan eroa 6. Dubrovina on toinen. Pelikarhujen pelaaja Lindelotta Lehtorantaa. Me ollaan ensimmäisen. Toinen vielä. Näin. Dubrovina. Lehtoranta antaa painoa. Näin Jakupovaa ja valitettavasti virhe vihelletään Sandvikille jälleen kerran vapaa heittoja nyt Ukrainalle.
Neljäs henkilökohtainen virhe myöskin Sandvikille. Ja kentälle palaamassa Elena Koskimies. Ensimmäinen pohjaan Jakupovaa. Toinen vielä. Näin. Eroa 8. Pekonen. Kujärve uhkaa menetyksellä. Tilanteessa onneksi potku Ukrainalla. Sivusta jatketaan ja välitöntä palautetta myöskin Ukrainan penkiltä. Pekonen avaamaan sivun. Pekonen. Lehtoranta pyytää palloa, mutta pallo pelataan Koskimiehelle. Koskimies. Kujerilla on kyllä taas aikamoinen matchupetu, mutta palloskriiniä hakataan liitolotta Lehtorannan toimesta. Lehtorantaa löytää Kujeri loistavasti! Fantastista! Eroa taas 6. Dubrovina eteenpäin. Jakupova. Taas pallon takaisin Dubrovinalle. Kriiniä tarjoaa Uronille. Paljon pallokin action tyyppinen peli, kun Dubrovina ei, ja irtopallo, sillä ei ole väliä kummasta menee, kun neljännes loppuu. Ukraina 6 pisteen johdossa päätösjaksolle. Suomi kävi tasoittamassa pelin kertaalleen kolmannella jaksolla. Voittaa tosiaan tämän neljänneksen 22-19, mutta vielä on 6 pistettä matkaa. Kuten sanoin, tässä on kaikki mahdollisuudet vielä kääntää tämä peli kotiin päin. Jurke Vitsius pystyy 4 virheellä pelaamaan isot minuutit kolmannella jaksollaan. Se oli ehkä semmoinen asia, mitä päätettiin sitten olla hyödyntämättä taas. Se on helppo sanoa, että kannattaisi yrittää kalastella tuota 5 virhettä vastustajalta, mutta se on aika usein helpommin sanottu kuin tehty. Missään nimessä helppo homma. Tärkeä pelaaja tähän Ukrainan joukkueen erityisesti Suomea vastaan, kun hän on ainoa hyvä optio laittaa Ava Kujeriin, niin sen takia ehkä sitä vähän kannustettiin tässä. Palokassa Dubrovina, Lehtoranta häntä jahtaa, Dubrovina Jakupovaalle. Jakupovaa vielä Dubrovina haastaa Lehtorantaa pallokorin alle, Kujer hyppää ohi ja erinomainen maltillinen viimeistely Malasenko. Näin tuo johto taas 8. Lehtoranta. Kovaa painetta annetaan ja Lehtoranta pakottaa menetykseen. Nyt kyllä Lehtoranta lahosi täysin tässä tilanteessa. Dubrovina ja Jakupovaa eturautaan, pitkä levypallo Lehtoranta. Lehtoranta. Oi, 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 miten hirvittävä suoritus. Ja toiseen pääsyy Jurke Vitsius, terve! Jurke Vitsius laittaa ohi ja jatkotilanteessa virhe Dubrovinalle, mutta Lehtorannan elekieli oli nyt kovin, kovin negatiivinen. Toki suorituskin oli heikko. Jatkotilanteesta virhe Ukrainalle. Kolmas henkilökohtainen Dubrovina. Päädystä avaamaan Koskimies.
Pallo tällä kertaa tuomarille Pekonen. Kujerva. Kujer. Haastaa niille virherasettamaa pelaajaa, mutta hyvää painetta kyllä annetaan takaoveen. Se ei ole auki Anissa Pounsille. Näin haastaa koko kentällä Jakubova loppuun asti. 25. piste Jakubova. Ero kasvaa 10. Kujer. Vaikea syöttö Pekoselle, mutta pallo Ukrainan kautta yli. Pekonen avaamaan päät. Kiitos menekään, kun sinne menee Lehtoro. Lehtoro, Pounds. Kohti korja. Löytää Koskinen. Koskinen kolmas. Ei, pitkä vävy Pavanissa. Pounds aistaa sen. Pounds. Kolmonen. Ei lähimailla. Vävypallossa Jurkevicius. Ja Dubrovina. Ja Jakubova. Syöttö on Jakubovalta nyt vuorostaan heikko. Toinen kerta, kun Jakubovaa syöttö aivan metsään mennyt. Jurkevicius vaihtoon kentälle Uronile. Ja jos se ei nyt ole selväksi tehty, niin Uronile ei kyllä Kujeria ole hidastamassa. Kujer ohi. Koskimiehelle Pounds. Pallo Pekoselle, Kujerin skriini, Pekonen, hieno rytmin muutos ja leijappi sisään. Ennakkoluuloton peli Pekoselta. 12 piste hänelle, eroa 8. Dubrovinaa vasempaa laitaa pallon kanssa, haastaa Lehtorannalta, hyvä puolustus Lehtorannalta. Dubrovinaa vielä peittiin ja hyvä kahdennaisen peli ja helppo viimeistely Malashenko. Eroa taas 10. Lehtorannalta. Kujer ja Uronile rikkoo, niin kuin sanoin, niin Uronile ei vain riitä. Kujer tässä kohtaa vaihtoon eroa 10. Isot minuutin oma Kujer pelannut. Kujer ihan kentällä 31 minuuttia jo tästä ottelusta, eli ollut toisessa vaihdossa vain reilu minuutin. Arson. Holopaisen screen. Arnisalo. Vaikeuksissa syöttö on heikko. Toinen kerta kun Arnisalo antaa nyt saman syötön ja toisen kerran kun nimenomaan Jakubova sen katkaisee. Shmatov. Malashenko. Dubrovina. Harkitsee kolme. Hyvä vaihto Suomelta. Hieno löytö. Jestas kuinka hieno passi. Uronile kori hyvä virkkaupun päälle. Ero kasvaa nyt jo 12 pisteeseen. Vakuuttavaa ollut kyllä Ukrainan pelaaminen heidän hyvillä hetkillä tänään. Holopaiselle tuo virhe. Ja Ranska ja Liettu aloittaneet myöskin oman kamppailunsa. Siellä ollaan puoliajalla. Korvas Tukkoinen sitten haluaa, että tuloksen pilaan, mutta nyt lähtee. Ranska johtaa tuota ottelua 14 pisteellä puoliajalla. Aarisalo sisään ja rikottu pelaaja on Holopainen. Kolmas joukkuevirhe Ukrainalle. Päästä jatketaan. Tälle palaa Suomelta Viita. Koskimies huiliin. Samalla parketille myöskin palaa Filevic. Filevic vain 2 pistettä tänään. Hänet on saanut hiljennettyä paremmin. Hieno peli jälleen Suomelta päätyy rajalta ja toisen kerran kun vapaa leijäppi aukeaa. Siinä onnistuu Holopainen. Eroa 10. Kuinka pitkää Kujeria pidetään vaihdossa? Ainakin hän pohjettaa vai reittään siellä jumppailee. Jakubova kaukaa. Lähestulkoon helaksi ja hieno sulko Holopaisen. Levypallo Viita. Viita vierelle. Pekonen. Korille asti! Ei! Upeaan paikkaa pääsi Pekonen jälleen kerran ennakkoluulottomasti haastamaan. Jakubova lattia kautta. Filevic. Jakubova. Pam. Oi voi. 28 pistettä Jakubova. Hyvä väliin tulo. Filevicilta, Arnisalolla vaikeuksia vapautua. Kentälle lähetetään Lehtoranta, Arnisalo vaihtoon.
Lehtoranta palloa tuomaan. Holopainen. Pallo saa Sandvik. Sandvik, hypäri, pohja. Se oli kovan luokan hyppy heitto heitä Sandvikin. Matova. Ojentaa handoffin Uronileelle, Jakupovaalle, Jakupovaa. Käyttämään screeniä Jakupovaa kulmaan. Hieno puolustus. Voi hellan lettas, kuinka pehmeä vihellys. Fantastinen puolustus Lindalotta Lehtoranta. Matovaa tämän virheen kalastelee päädystä, jatketaan toinen joukkovirhe Suomelle. Se on kolmas henkilökohtainen Lehtorannalle, se ei sinänsä nyt iso asia ole. Ensi puolustus oli vaan niin hyvä. Kilevic uronilee. Hän on parhautus, mutta hyvin Suomi oli perillä tilanteessa. Jakupovaa. Ei sentään, pitkä levypallo viita. Lehtoranta. Kilevic hidastaa häntä erinomaisesti. Holopaisen skriini. Lehtoranta, oho, kova kontakti. Lehtoranta jää keräilemään kolmonen ilman, ei. Levypallo, sen voittaa Suomi ja sen voittaa nimenomaan Annika Holopainen. Kuijer tulossa kentälle. Neljäs joukkuevirhe Ukrainalle. Fiksusti Holopainen jätti tuon skriinin tarjoamatta, kun se olisi hyökkäävirhe tullut. Katsokaa, minkä pyykkin arun antaa Malashenko tilanteessa. Kas näin. Ihme, että Lehtoranta sinne vähän kerralle. Hieno päätyraja jälleen ja Pekonen. Suomi on kyllä, jos taas joka kerta päätyraja kautta hyökätä, niin se johtaa tätä peliä oikein reippaasti. Shmatova. Jakupova. Tää tehdään ahdas. Jakupova vastaa Kuijer. Ja Kuijer pysäyttää tylysti. Hyökkäys levypallo kuitenkin Ukraina 4 sekuntia aikaa. Voi. Ei. Lehtoranta nappaa levypallon. Siinä se heikoin heittäjä Ruljova jätetään kuitenkin vapaaksi ja näin väistetään jonkin sortin luoti. Kuijer kohti päätyrajaa, pyörästää takaisin keskustaa, vaikea heitto, ei haittaa! Ava Kuijer! Ero kaventuu 7, 4.30 otteluaikaa jäljellä. Jakupova. Ja väärä skriini ehdottomasti Jakupovalle. Se on toinen henkilökohtainen hänen. Pekonen vaihtoon. Koskimies palaa kentälle. Kuijer avaa sivuraa ja Lehtoranta. Lehto. Peruttaa ulos. Lehtoranta, Kuijer. Lehtoranta. Taakse Koskimies. Rautoihin levypallo. Pomppaa Ruljovalle ja kolmas joukkuevirhe Suomelle. 9 pisteen johto Ukraina. Sivusta jatketaan, Filevic sivuraja avaamaan ja Dubrovina signaloi, että 3 on seuraava hyökkäys. Ja nyt katsotaan, että toimittaja pöydässä kaikki ok, ilmeisesti ei. Mistä hän nyt kiikastaa? No, joka tapauksessa nyt päästään jatkamaan. Kaikki ok. Jurkevicius jättää pallon Dubrovinaan. Dubrovina, peintti, Jurkevicius. Ruljova. Ja Jakupova. Tässä tapahtuu nyt Jakupova, Ruljova. Vielä Jurkevicius. Ja kolmonen ilman helaksi. Ja levypallon hoitaa Holopainen. Lehtoranta, hyvä puolustus Suomelle. Koskimies. Kuijer. Ekstra syöttö Sandvik. Ja Jakupova läpsää sen pallon irti.
Sieltä Kainuun alta hyökkäys aikaa 12. Nyt jatketaan näitä huikeita päätyrajoja. Kiitos. Lehtoranta päätyraja avaa. Sandvik screenaamaan, sielläkin yrittää vapautua, nyt tulee jo kiire pallokorin alle. Taas kerran hieno päätyraja, mutta nyt valitettavasti Jakupovaa torjuu tämän yrityksen. Jakupovaa pystyyn, hyvä löytää. Filevic ei kiirettää, vaan rauhoittaa peliä fiksusti. Kuhier näyttäytyy. Dubrovina, Ruljov, hand of Arhalt. Vielä pallo eteenpäin. Ja Jakupova, upea palloliike. Lopputulos onneksi Suomen kannalta hyvää, heitto takarautaan. Lehtoranta, Holopaisen screeni, aikainen syöttö, anna palaa, ei. Levypallosta kova vääntö, Ukraina se voittaa. Dubrovina eteenpäin, lattia kautta, jestas mikä passi, Filevic kyllä. Pekka Salminen aika lisää, Ukraina johto 9 pisteeseen, 2.44 otteluaikaa jäljellään. Ukraina on tällä hetkellä nappaamassa arvokkaan vierasvoiton, mutta aika on kyllä vielä Suomella nousua suorittaa. Siinä vielä tuo lattian kautta syöttö ja Leija Petilevic. Painetta liitepallossiin. Muuten tehdään vielä handoff. Ja sen jälkeen, jos se tulee tänne näin, niin sinne screeni avat ja 3 sekuntia. Ymmärretty? Jos ne pelaa silleen, se avakki pystyy screenaamaan, niin palloscreeni ja avat kohti koriin. Jos ei se ole siinä, niin handoffi ja sitten tulee screenei. Osaat ne pelin, ei screen. No niin. Hei! Siirtymässä pitää olla rohkea hyökkäys. Ollaan perässä ja aika alkaa pikkuhiljaa loppuun. Ollaan rohkeita heti, kun tulee vähänkään paikkaa. Kaksi 44 otteluaikaa jäljellä. Ukraina johto 9 pistettä. Avakuier tuppa 25-10. Hieno suoritus, ei todellakaan pidä väheksyä sitä, mutta se ei tällä hetkellä vielä riitä. Vierailijoilla Jakupovaa 28.7 syöttöä, toki myös 6 menetystä, mutta myös 5 minuuttia. Kurja peli hänen jälleen. Kuier, Lehtora. Kestas, kun pelataan monimutkaista ja kelloa kuluu ihan järkyttävän paljon. Lopulta Lehtoranta pääsee haastamaan, nousee floatteriin, ei onnistu ja levypalloa. Se tarttuu Jurki Vitsiukselle. Jakupova. Suomen kannalta heikko hyökkäys, ei tullut korjaa ja kelloa kului todella paljon. Jakupova rautoihin, levypalloa vaan Kuijen. Lehtoranta. Kuijen. Bounce. Anna palaa. Anissa Pounce. Toinen kolmonen tänään Anissa Pouncelle ja ero kaventuu kolmanneksella. Dubrovina vastaa Lehtoran. Meininki on katos. Läpö täydessä urheahallissa. Dubrovina pitkä kuljetuksen suoritus. Tämä näytti askel rikkiä ja sieltä se vielletään. 102 sekuntia otteluaikaa. Lehtoranta keräilee ja pyytää, että tulisi Kuijer vähän auttamaan. Ei tarvitse Lehtoranta itse tuomaan palloa ylös. Kuijerin. Sen jälkeen Kuijer siinä on heikolle puolelle. Lehtoranta ottaa pallon aika aikaista vaiheessa kahteen käteen. Bounce! Korille asti! Näin! Suomi tulee 4 pinnan päähän. Minuutti 25 otteluaikaa. Jakupovaa, hyökkääjä virhe, terve Anissa Pouncelle puolustus päässä. Jakupovaa 3. henkilökohtainen. Siinä tilanne uudestaan vahvasta kulmasta, vähän riskialtis apu, mutta tällä kertaa se kannattaa. Aika lisää, minuutti 21 otteluaikaa jäljellä.
Ukraina oikeastaan ensimmäinen hyökkäys, mikä oli kyllä heiltä vähän ajattelematon. Nopeasti lähdettiin hyökkäämään, mikä tietenkin Suomelle sopii. Ja sitten vielä päin aikamoista sumppua. Suomen viisikko. Holopainen. Bounce. Sandvik. Kuijer ja Lehtoranta. No nyt tarvitsee Lehtoranta varmaan vähän apua, vai saako pallon itselleen? Saa. Voi hellan lutu. Mikä floppi. Anteeksi, se näytti tästä kuvakulmasta sieltä. Katsotaan uudestaan. Voi olla, että olen väärässä. Menetys Lehtoranta. Ja kun nimenomaan Dubrovinaa. Katsotaan sitä. No joo. Siis liioiteltu kontakti ehdottomasti, mutta Lehtoranta antoi tuomarille mahdollisuuden vihata tuo. Kallisarvoinen menetys. Dubrovina. 5 sekunnin rike. No kiitos! Pallo takaisin. Let's go! Toiseen suuntaan mennään. Nyt Lehtoranta. Hoidetaan homma huolella. Lehtoranta pallo on tuomannut. Lehtorannallakin nyt myös eilen virheestä. Itse asiassa Kuijer jättää se paikka takaisin. Pallo tuo ylös. Holopainen. Lehtoranta. Holopainen screen. Lehtoranta ensimmäisen screen. Talianissa bounce. Kohti korin rautaa. Porautuu, mutta se oli toivoton yritys Filevitsiltä. Tai anteeksi, Filevitsiä vastaan. Dubrovina. Vastassa Lehtoranta. Viimeinen minuutti käyntiin. Jakupova. Korille. Ulos. Filevits. Vielä. Kolmonen Dubrovina. Pitkäksi menee ja pallo pomppaa päädystä yli. Suomella on ehdottomasti aikaa kahteen pallonhallintaan. Nyt täytyy olla älykäs kellokäytön suhteen. Sanoisin, että pallo Avakille ja kenttä leveäksi. Holopainen avaamaan päätymään. Kuijerissa roikutaan kovaa. Kuijer saa pallo. Takaisin pallo Holopaiselle. Holopainen etukentälle. Kuijer. Nyt vaan kaasupohja. Tai voi tehdä myös näin. Ei! Levypalloa nyt pitää rikkoa. Nyt täytyy rikkoa. Täytyy rikkoa toista vielä kerran. Malashenko. Jakupova. No hän... Oho! Nyt jo rikotaan nyt. Aha! Okei. Okay. Se oli siinä. Jakupova kolmonen pohja ja samalla myöskin taulu pimenee urheahallilla. Jakupova heitti sitten taulu pimeäksi. Se oli sen verran kovan luokan suoritus. Edelleen Ukraina ei todellakaan heittoa tarvinnut edes käytännössä ottaa. Oli se voinut kuluttaa sekunteja vaikka kuinka. Johto 7. Kuijer sai 3 pisteen paikan, laittoi sen ohi. Jakupova sai vastaavan, laittoi sen pohjaan. Kova nousu Susi Ladiesilta, mutta valitettavasti nousu jäyttää jäämän kesken. Tässä 18 sekuntia otteluaika. Annika täällä vapaana ihan kulmassa täällä. Ja sen jälkeen koko kentälle ja heti virhe. Muistakaa nyt, että jos on haudupaunti paunti, se on leu. Sen jälkeen meillä ei ole enää taimeen, niin levelle vaan. Ja on pakko mennä täyttä vauhtiin kotikoriin, jos joku auttaa ekas työtästä heitetään. Mennään. Let's go. Siinä Helman vielä viimeiset ohjeet ja samalla myöskin urhaalli. Tulostaulu puutataan. Tein enää pisteitä ja henkilökohtaisia virheitä siellä. Eroa kuitenkin tuo 7 kolmosen jälkeen.
odotetaanko tässä nyt, että saataisiin tuo tulostaulu takaisin päälle, kun ei näytä erotuomarilla oleva kiirettä. Näytän, että eiköhän jatketa siinä tosiaan tuo taulutilanne, että he sammui samalla sekunnin tuhannuksella, kun Jakupo vaan paukutti tuon kolmosen pohjaan. Yrittää saada taulua takaisin toimimaan, mutta nyt sanoisin suoraan sanoen, että kun peliä 18 sekuntia jäljellä, niin eiköhän vain jatketa. Ja nyt käydään läpi vielä tässä ilmeisesti komissaarin kanssa. No niin, no nyt saadaan taulu toimimaan. Hurraa! Toki siellä henkilökohtaiset virheet vähän vilkkuvat vielä, mutta ei kai se haittaa. Ei muuta kuin pelataan. Pekka Salminen vielä piirtää peliä sivurajalla. Sivusta mennään etukentällä. Kolmen korin mittainen ero. Suomi tarvitsee täydellisen lopun ja Ukraina legendaarisen romahduksen. Huijer sivuraja avaamaan. Huijer. Lehtoranta yrittää vapautua, saakin pallon. Bouncing screeni Lehtoranta korille. Haastaa itse. Kori hyvä, viide kaupan päälle. All right! Se oli aika maksimaalisen hyvä suoritus. Nyt! Kannattaisiko kivittää tuo vapaa heitto? Ei reagointia nyt ainakaan tässä kohtaa, mutta sanoisin, että nyt pistäisin vapaa heiton ohi ehdottomasti Kuijerin puolelle. Vasemmalle puolelle eroa 5. Totta kai vaparilla voidaan kaventaa ero 4, mutta ja sen Lehtoranta myös tekeekin. En ollut nyt samaa mieltä kyllä tästä. 12,4 sekuntia aikaa. Suomi on kaikki aikalisensa käyttänyt. Se tarvitsee 2 koria. Kuijer oli häntä vartioitiin yhdellä pelaajalla Jyrki Viitsiuksen toimesta levypallotilanteessa. Miksi ei yritetty heittää vapaaehtoa ohi vasemmalta puolelta? Joo, koriero voi, vertailu voi tulla tietenkin, mutta kyllä nyt voittoa täytyy metsästää. Ja Ukrainan voittomahdollisuudet ovat edelleen reippaasti 99%. Siinä jos oltaisiin oltu kartalla. Toki se, että sovitaanko näitä asioita lyhyen maajoukkueen leirin aikana, niin ei niitä varmasti ehdi, mutta siinä olisi ideaalimaailmassa Lehtoranta ja Kuijer voineet signaalille toisilleen, että nyt muuten heitä vasemmalta ohi heti, kun erotuomari ojentaa minulle pallon. Kuijer menee levypalloon ja nöyryytä sitten levypallossa Jyrki Viitsiusta, ota hänelle 5 ja tee vaikka siitä kori vielä. Mutta näillä mennään. Pallo etukentälle. Suomen ykköstavoite on 5 sekunnin rike. Se olisi lottovoitto. Silloin kello ei kuluisi. Kakkostavoite on riisto. Jos sitä ei saada 2 sekuntiin, niin sitten on pakko rikko. Mutta edelleen Suomi tarvitsee 2 koria. Tilanne olisi eri, jos Suomi tarvitsisi vain 1 korin. Dubrovina avaamaan sivun. Huijer sivuraa härnäämään. Todennäköisesti poppii pari kertaa Dubrovinaan edessä, sen jälkeen kääntää selkänsä ja menee tuplaamaan, mutta pallo saa vain herkästi kentälle. Tuplaus tulee ja nyt kestää liikaa. Hienosti Ukraina tämän purkaa ja lopulta virhe vihelletään, mutta siinä kesti nyt liikaa Suomen kannalta. 4,6 sekuntia ja kelloon. Viivalle mennään, joukkueen virhe tuki täynnä. Jyrki Viitsius vapaa heitto viivalle. Kahta heittämään. Jyrki Viitsius ensimmäinen säkki. Toinen vielä. Näin. Paperit pohjaan, ero 6 ja Suomi vielä menettää takakentällä ja peli on siinä. Ukrainalle arvokas voitto. Tätä koria ei enää hyväksytä.
Okrana voittaa 71-77. Lopulta ansaittu voitto, sitä ei käy kiistäminen. Jalkupovaa oli hirvittävän hyvä. 31 pistettä kasassa, kun peli päättyy kahteen otteluun. 63 pistettä. Ukraina tämän karsintaikkunan aikana 2-0 rekordilla lohkon kärkeen. Samanaikaisesti tosiaan pelataan myöskin